Mäkihypyn kilpailujohtaja Jani Hyvärinen, täällä on valmistelut kovassa käynnissä Rukalla. Missä vaiheessa valmistelujen suhteen mennään tällä hetkellä? No tällä hetkellä no ylämäkihän nyt on ihan valmis. Ja sitten alamäen osalta siinä on pientä fiksailua vielä käynnissä, mutta ja samoin loppuliivun osalta, mutta ikään kuin valmistunut tämän päivän aikana. Minkälaiset odotukset sinulla on viikonlopun kisaan, näin niin kuin järjestelyjen osalta? No totta kai sitä odottaa, että kaikki onnistuisi mahdollisimman hyvin, eikä tulisi minkäännäköisiä vaikeuksia niin kuin edellisvuonna ja tai edellisvuosina on ollut ja nythän kunta on tehnyt aikamoisia satsauksia tähän olosuhteeseen ja senkin puolesta tietenkin toivon, että kaikki onnistuu mahdollisimman hyvin. Jos mietitään just tuota viime vuotta, että aika paljon ongelmia ja kisat peruttiin, niin onko näistä asioista otettu opiksi, että nyt tavallaan tehdään ne, mitä pystytään tekemään, niin toisin? No kyllähän silloin siitä on otettu opiksi ja esimerkiksi tuo Ylämäen jäähdysjärjestelmä, niin sehän on pistetty kokonaan uusiksi. Eli semmoista nyt ei pitäisi päästä tapahtumaan, että Ylämäki lähtee sulamaan. Eli siellä on kokonaan uusi latusysteemi jäähdytyksenä päivinä, että ne pitäisi kyllä toimia. Samoin tuo uusi tuuliverkko, mikä estää nyt etelänpuoleisen tuulen, niin mitä nyt on kuullut, niin se toimii hyvin. Tällä hetkellä täällä Rukalla on hieman plusasteita ja niin kuin tuossa takana huomataankin, niin rinnettä kovasti siellä hiotaan. Viikonlopuksi luvattu kumminkin pientä pakkasta, se on ilmeisesti hyvä juttu sitten kisan läpiviemisen kannalta. No kyllähän pakkana on tietenkin parempi kuin tämmöiset vesikelit. Mutta sitten mitä nyt on ennusteita kattonut, niin siinä nyt on lauantaille luvattu pientä lumisadetta. Mutta eiköhän siitäkin selvitä ihan hyvin.